No joo, hyvä. Noin. Tuli mieleen silleen, että on satulanko kivissä. Se nyt selkeästi jäi ottaa kuuntelemaan. Annan sille se ajan. Joo. Just sen takia, ettei tuu sen tää eskaloitumista. Niin. Pelottava juttu. Niin. Hieno tyttö, tämä se on oppinut kyllä hyvin. Hyvää. Hienosti. Hyvää. Noin. Kato pari askelta. Ihan niin ihanteellinen kaula-asento, kun se on niin korkealla, mutta hei, se tulee sitten myöhemmin. Niin. Pääsi, että se kuuntelee pohkeita. Sehän sun päästä niin kuin tien sivuun, jos auto tulee. Niin. Sillä mä niin haan tätä väistötystä, että mä ajattelen, että sillä ei sen tarvitse pohkeen väistöä varsinkin osata, mutta sen pitää osata väistää pohjetta. Periaatteessa pohkeen väistöä. Niin. Vasarillahan sä et voi vetää näin. Tässä voit, mutta se ei niin kuin oikeastaan. Nytkin kun mä peruutan, niin mä teen koko ajan sellaista pientä liikettä sarilla. Et jos se nyt lähtee ryöstämään, niin kuin kuolaimilla, voisi vetää hevosella niin kuin ohjat sujona. Voisi vetää ohjat sujona ja niin kuin sillä olisi suu auki ja vetää niin kuin tälleen. Mutta vosallilla, jos se lähtee oikeasti vetämään ja karkaa, niin et sä vosallilla pysäytä sitä tälleen niin suorilla. Joo. Se on alkanut oppia tuo, että mä sanon hyvä, niin silloin on niinku silleen, että okei, nyt tulee tauko. Joo. Hirmu nopea oppimaan siis silleen, älyttömän fiksu.